Hei kaikille! Tänään Tarja Talks vieraana on Mira, joka tulee yrityksestä Silmuista sanoiksi. Ja mä haluan vähän Miralta kysellä niin kuin pikkasen yrittäjyydestä ja sitten siitä, mitä hän tekee ja ajatuksia siitä, että mitä on, kun yrittäjä ottaa esimerkiksi mentorointia tai sparrausta siinä yrityksen alkuvaiheessa, eli minkälaisia asioita tulee mieleen sieltä. Ja mä ensimmäisenä tietysti haluaisin kysyä Miran taustoista ja vähän siitä, että mikä sai hänet yrittäjäksi. Toivottavasti tästä on sulle myös apua ja muista aina, että jos sä et osaa jotakin asiaa riittävän hyvin, niin aina punnitse niitä resursseja. Eli että käytäksä aikaa, että sä opettelisit sen ja sitten käyttäisit aikaa sen tekemiseen vai ottaisit sä vaikka esimerkiksi someassistentin tekemään itsellesi sitä sosiaalista mediaa, jos sä itse tunnet, että se ei ole sun juttu. Ja musta se on aina järkevämpi, että sä ostat sitä ulkopuolelta. Ja jos sä haluat kasvaa varsinkin, niin yksin me ei pystytä kasvamaan, vaan meidän pitäisikin rakentaa sellainen hyvä tiimi, jossa me tehdään sitä työtä. Oikein hyvää huomenta kaikille ja kuuntelet Tarja Talks Signature-ryhmän sparrausta ja meetupia, jossa tänään haastattelen Miraa Silmuista sanoiksi yrityksestä. Kerropa mulle Mira pikkasen, huomenta Mira, kerropas mulle pikkasen Mira itsestäsi ja pikkusen taustasta. Joo, eli mä oon Mira Kettunen ja taustaltani olen siis psykiatrinen sairaanhoitaja ennen yrittäjäksi lähtemistä. Ja monen mutkan kautta sitten päädyin siihen, että se nyt ei ehkä olisi siinä muodossaan se mun lopullinen työ, jota haluan tehdä. Ja päädyin sitten aloittamaan yrityksen, joka toiminta oli ensin hyvin paljon niin kuin hyvinvointiin ja siihen mun sairaanhoitajataustaan ja tähän liittyvää alkuun, mutta sitten tuli semmoinen, voi sanoa näin jälkikäteen onnenpotku hyvin pian sen mun yrittäjyyden alkuvaiheessa, että mun kaveri soitti, että hänen kaverin iso tämmöinen talotuotantofirma tarttisi someassistenttia vähäksi aikaa ja sisällöntuotantoa, että noin puoli vuotta, että lähdetkö? Ja mä olin, että herra jestas, mä en tiedä rakentamisesta mitään, mä en tiedä hirsitaloista mitään ja mä oon sairaanhoitaja, että miten se niinku onnistuu. Sovin palaverin, käytiin läpi nämä asiat, kerroin rehellisesti, että mikä on tilanne ja mistä lähdetään ja he oli silloin katsonut mun omaa sisällöntuotantoa ja somea ja oli sitä mieltä, että lähdetään kokeilemaan. Ja se oli aivan mahtava opetuspätkä. Se toi mulle paljon sellaista itseluottamusta siihenkin, että vaikka se ala oli mulle ennalta täysin tuntematon, se oli hirveän mielenkiintoinen. Mä opin siitä paljon. Pystyinkin tuottaa sille tosi hyvää sisältöä, että loppujen lopuksi ihan kotisivuille sosiaalisen median lisäksi sekä sitten niin kuin messuille ja erilaisiin julkaisuihin. Ja he tekevät ulkomaan vientiä, niin mä pääsin siihen mukaan ja opin niin kuin monenlaista sellaista myös, että mitä eri tahoja voidaan käyttää yhteistyössä. Millaista yhteistyö kääntäjien kanssa ja muuta. Ja se oli yksi tosi merkittävä osa tätä mun yrityspolkua. Miten kauan sä oot ollut nyt yrittäjänä no nyt sä kerroitkin oikeastaan mulle vähän sitä jo, että miten se yritys on kehittynyt. Mitäs sun tulevaisuuden suunnitelmat sitten on? Mä aloitin vuonna 2021 ja suunta oli hyvin erilainen sinne vuoden 2022 loppupuolelle. Sitten mulla alkoi tulla enemmän ja enemmän kyselyitä, että tekisinkö mä sisältöä ja kirjoittaisinko mä. Ja sitten nimenomaan niin, että ei niin, että ajastatko valmista materiaalia, vaan hei, mietitään yhdessä, mitä se voisi olla. Mulla on tällaisia ajatuksia, miten sä paketoisit tätä. Ja siitä lähti niin kuin Silmuista sanoiksi syntymään. Et mä tein sitä tavallaan siellä taustalla hyvin pitkään, kunnes sitten mä ajattelin, että ei, että nyt mä vaihdan yrityksen nimen
Ja sun kanssa mentoroinnissa käytiin läpi sitä, että kenelle kaikille. Mä tiesin itse, että mä haluan kirjoittaa hyvinvoinnin teemoista. Mun tausta auttaa mua siinä paljon. Mua kiinnostaa se ihmisen niin kuin luonnollinen hyvinvointi ja miten me voidaan tukea sitä. Mä saan siitä mun vanhasta ammatista aika hyvän niin kuin selkänojan siihen asiaan. Ja sitten tämä taloasia teki mulle sen, että mua rupesi kiinnostaa myös kaikki luonnon materiaaleista tuotetut tuotteet. Niinpä mä sitten olen tehnyt myös esimerkiksi luonnonkiviä maahan tuovan yrityksen kanssa yhteistyötä. Ja siitä sitten muodostui tämä Silmuista sanoiksi, jonka kohderyhmä on nimenomaan niin kuin luonnolliseen hyvinvointiin ja niin kuin luonnon tuotteisiin liittyvien yritysten sisällöntuotanto- ja someassaripalvelut. Tuo sun yrityksen nimi Silmuista sanoiksi on mun mielestä äärimmäisen onnistunut. Miten sä keksit sen? Koska mun mielestä yrityksen nimiasiat on aina yksi vaikeimmista asioista koko yrittäjyydessä. Keksiä Niin. sopiva ja hyvä nimi. Mistä sä keksit ton? Se oli tosi vaikeaa. Siis se oli todella vaikeaa. Ja sitten mä ajattelin sitäkin, että kun se nimen pitäisi jotain kertoa siitä, mitä se yritys tekee. Mutta sitten mä ajattelin, että Silmu on vähän niin kuin semmoinen ajatus tai alku tai semmoinen raakile, josta niin kuin pitäisi saada sitten tulemaan jotakin. Ja sitten mä luin tämmöisen hyvän aforismin. Se menee jotenkin näin, että sana on silmu, joka haluaa kasvaa oksaksi. Niin se kertoo mun mielestä hyvin sitä prosessia tavallaan. Että meillä on ehkä se jonkunnäköinen runko asiakkaan kanssa palaverissa, että nämä ja nämä ja nämä teemat, mutta miten siitä yhdestä kahdesta sanasta tai lauseesta lähdetään kirjoittaa kokonaisuutta ja miten sitä kokonaisuutta viedään eteenpäin, niin sitten mä ajattelen, että se sana on se silmu. Aivan loistava tarina. Kiitos kun kerroit ton. Mä tykkään tosi paljon tuosta nimestä. Se todellakin, mitä sä sanoitkin, niin se kuvaa sitä, mitä sä teet äärimmäisen hyvin. Ja se kuvaa myöskin sitä aluetta, missä sä haluat toimia, eli se luonto, luonnollisuus ja näin. Kuvaappa mulle vähän, millainen on sinun tyypillinen asiakas, jonka kanssa sä työskentelet. No, mä oon saanut tehdä hyvin erilaisten asiakkaiden kanssa töitä, mikä on tosi mielenkiintoista. Ja sitten mä tykkään siitä, että se haastaa mua itseänikin. Ja usein on se tilanne, että saatetaan kysyä jostain sellaisesta toimialasta, joka ei ole mulle ennalta tuttu. Ja se joka kerta sitten tekee itselle sen vähän semmoiset, miten me tästä niin kuin lähdetään yhdessä. Mutta niihin niin kuin hurahtaa niihin asiakkaisiin tavallaan ja heidän toimialaan. Ja se on niin kuin tosi inspiroivaa, kuin mielenkiintoisia erilaisia aloja on, kun ihminen ei voi joka paikassa toimia, niin tässä on semmoisen hyvän kuvan siitä, että miten mielenkiintoisia erilaisia aloja on. Mun tyypillinen asiakas tällä hetkellä on ehkä yksin yrittäjä, jolla on siis siinä mittakaavassa se toiminta, että sille sisällöntuotannolle ja somelle ei meinaa jäädä aikaa siitä päätyöstä tavallaan. Ja sitten kuitenkin se, että sä saat tapahtumat, koulutukset myytyä, sä saat asiakaspaikat täyteen, niin sun on näyttävä jossain. Ja asiakkaat hakee tänä päivänä sieltä somesta esimerkiksi ihan erilaisia asioita kuin ennen ehkä. Siellä ei käydä vaan tarkistamassa, että onko tämä ihminen ylipäätänsä aitoja olemassa, vaan vaikka ihmissuhdetyössä siellä voidaan hakea sitä, että minkälaisen henkilön kanssa voisinko mä niin kuin puhua mun asioista, jotka on ehkä arkoja tai kipeitä, voisinko mä niin kuin turvallisesti keskustella tämän ihmisen kanssa. Siellä on tosi tärkeä se henkilöbrändi tavallaan. Sitten siellä niin kuin, mitä ehkä monelle yritykselle ei tule mieleen, niin asiakkaat pyrkii saada jo somesta ne vastaukset. Eli se, minne asiakaspalvelu ei aina isoissa yrityksissäkään taivu, on se sosiaalinen media. Ja tämä yllätti mut silloin, kun mä tein tämän taloja tuottavan yrityksen kanssa yhteistyötä, että mä jotenkin ajattelin, että hei, ethän sä nyt varmaan Finnairillekaan laittaisi Messenger-viestiä ja odota, että siellä vastaa joku, joka siitä asiasta tietäisi. Mutta tämän ison yrityksen kohdalla mä huomasin, että kyllä se vaan on niin. Ihmiset kysyvät hyvin yksityiskohtaisia tietoja.
Eli sit sun piti kuitenkin osata ohjata ne ihmiset. Ja se tarkoittaa sitä, että siellä täytyy osata sen henkilön antaa kaikki tieto heti. Mutta jos sä jätät sen ihmisen siellä roikkumaan ikään kuin, tai sitä ei avata, ei tule edes mitään automaattista vastausta, niin menetätkö sä siinä ehkä asiakkaan, joka voisi olla ihan todella merkittävä asiakas. Niin tämä on ehkä sellainen, mitä mä oon nyt ruvennut peräänkuuluttaa omien asiakkaiden kanssa, että se sosiaalisen median asiakaspalvelu olisi yksi asia, mihin monen yrityksen pitäisi panostaa. No tuosta päästäänkin aika kivasti siihen, että minkälaisia palveluita, mistä sä tiedät, mitä sä tarjoat kenellekin asiakkaalle ja miten sä niin kuin teet ne palvelut sille asiakkaalle just sopivaksi? No mä oon nyt ottanut semmoisen, tämäkin on muodostunut tämän työn myötä, mutta nyt niin kuin lanseerannut tavallaan ihan tämmöisen niin kuin kartoituskokonaisuuden. Eli ennen kuin kenenkään kanssa varsinaisesti lähdetään yhteistyöhön, niin sehän vaatii taustaperehtymistä. Mä en tykkää itse sellaisesta työstä, mikä tehdään sinne päin tai vasemmalla kädellä. Ja mä haluan, että mulla on itsellä hyvä olo siitä, että mä oon niin kuin tarpeeksi kartalla siitä, missä mennään ja mihin halutaan mennä. Eli tällaisessa kartoituspalvelussa käydään läpi olemassa olevat asiat. Onko jotain kotisivuja, onko jo sosiaalista mediaa, mitä siellä kerrotaan, mitä siellä halutaan kertoa, mihin se suunta olisi menossa. Jos on yritys, joka ei ole vielä niin sanotusti missään, on ihan aloittava yritys, onko liiketoimintasuunnitelmaa, onko markkinointisuunnitelmaa, ja sitten lähdetään sieltä rakentamaan. Ja mä siis palaveraan mun asiakkaiden kanssa kerran kuukaudessa, suurin piirtein tai useammin, jossa käydään sitä runkoa läpi. Ja mä aina toivon, että mennään vähän niin kuin, että vaikka nyt heinäkuussa tehtäisiin jo ikään kuin syyskuun asioita, jotta se jättää niin kuin sinne yrittäjälle ja se jättää mulle niin kuin mahdollisuuden reagoida, jos tulee jotain muuta. Että monesti sinne someen lätkitään niin sanotusti vähän kaikkea ja sisältöön lätkitään vähän kaikkea niin kuin kiireessä, mutta sehän ei ole se tavallaan se sellainen suunnitelmallisen markkinoinnin polku ollenkaan. Niin siinä käydään niin kuin sitä runkoa läpi, että mitä voitaisiin ehkä, mitä tavoitellaan, mikä on nyt ajankohtaista ja siitä se niin kuin aina rakentuu. Ja asiakkailla on hyvin erilaisia tarpeita. Toiset tarvitsevat mainoskampanjoita, maksullista ja maksutonta. Toiset haluavat kasvattaa näkyvyyttä lähes yksinomaan. Toisilla on tiettyjä tuotteita tai maksuttomia materiaaleja, mitä he haluavat tuoda esille. Joidenkin kanssa tehdään webinaareja, tallennetaan ja julkaistaan niitä. Olen jopa koulutusmateriaalia auttanut niin kuin päivittämään tai omille asiakkaille saatan tehdä logoja ja kotisivuja ja muutakin materiaalia, mutta mulla on vähän niin kuin nyt tällainen portti on tämä kartoituskokonaisuus, että mä niin kuin edellytän sen siltä yhteistyöltä. Se antaa asiakkaallekin. Mä en tiedä ehkä kuka haluaisi ottaa semmoisen, joka hyppää vauhdista kyytiin ja sitten se joudut alkaa siinä opettaa sitä ihmistä niin kuin kaikesta sun yritystoiminnasta sen sijaan, että siihen varataan aika perehtyä ja siitä käydään tämmöistä keskustelua. No, kuulostaa tosi monipuoliselta tuo kaikki, mitä sä teet. Toimiko sä kaikilla sosiaalisen median alustoilla sitten asiakkaan toiveiden mukaan? No se on todella asiakkaiden toiveiden mukaan. Tällä hetkellä Facebook ja Instagram enemmän. LinkedIn on jonkun verran kysytty. YouTube on tällä hetkellä sellainen. TikTokia ei mun asiakkaista tällä hetkellä ole tarvetta, että se muodostuu sen asiakkaan toiveiden mukaan. Eli sen takia mulla on nyt sit tässä uudessa paketoidussa konseptissa tavallaan aina se lisätyömahdollisuus. Eli siellä on tietynlaiset aika- ja materiaalirajat sille, mitä se pitää sisällään, ja sittenhän me voidaan aina muokata tilanteen mukaan. Mutta mä myös jotenkin haluan sen takia itse pitää aika kohtuullisena mun asiakasmäärän.
koska sitten mä koen, että jos sä tarjoat kaikille kaikkea ja sä oot hirveän kiireinen, niin sä et niin kuin tavallaan pysty myöskään itse panostamaan niin hyvin niihin sun olemassa oleviin asiakkaisiin. Eli mä vapautan myös paikkoja aika hitaasti, ja enkä ole ottanut, niin kuin se on myös osa omaa työhyvinvointia ja kaikkea, ehkä sitä, mitä haluaa mallittaa ulospäin. Nytkin esimerkiksi mä vapautan syksyllä vaan 2 uutta varsinaista asiakaspaikkaa. Sä oot kauhean rohkea siinä. Musta on niin upeata kuunnella sinua, kun sä kerrot tuosta, koska rohkeutta on nimenomaan lähteä viemään sitä omaa linjaa, eikä tosiaan pyrkiä siihen ja yrittää myydä kaikille kaikkea, kun se ei kuitenkaan tule onnistumaan, eikä siinä ole järkeä, eikä se pidä sitä laatua yllä. Että musta on aivan upeaa, että sä uskallat tehdä tuon ja sä oot määritellyt sun asiakkaat aika tarkkaan myöskin, että ketä sä otat asiakkaaksi ja käyt läpi sen kartoituksen ja teet sitten päätöksiä, että onko tämä yhteistyö hyvä ja pystyykö sä antamaan kaiken ja myöskin tietysti, että miten se asiakas sitoutuu siihen yhteistyöhön, koska sehän on nyt kuitenkin sellaista yhdessä tekemistä, että se ei ole pelkästään niin kuin sinusta aina kiinni se. Voit kuvaapas mulle pikkasen, millainen sun tyypillinen työpäivä on? Mun työpäivät vaihtelee hirveästi. Mä saatan tehdä semmoisia spurtteja, on jotain akuuttia, voi olla jotain webinaaria illalla. Mun päivät voi toisinaan olla pitkiä, mulla voi olla monta vapaa-päivää. Kun mä pyrin siihen asiakkaiden kanssa, että heilläkin pysyisi se tahti niin kun olla vähän etulinjassa sen heidän sisällön ja sosiaalisen median kanssa, niin se antaa myös meille molemmille sen vapauden, että kun me ollaan tehty etukäteen asioita, niin ei olla koko ajan niin kuin tulipalojen sammuttelussa. Että toki tulipalojen sammuttelukin kuuluu tähän työhön ja voi tulla yllättäviä asioita, voi kaatua nettisivut ja voi tulla joku somekiusaaja tai on joku, että hei, nyt meillä tuleekin tällainen tapahtuma. Ja sitten mennään sen mukaan. Mutta niin kun, mä ajattelen niin, että myös sille mun asiakkaalle se rauhoittaa paljon enemmän sitä tilannetta, kun se on etukäteen mietitty ja se on etupainotteista. Ja silloin voidaan lisätä jotain, mutta ei olla aina siinä niin kuin hätäisessä olotilassa, siinä kiireen olotilassa, missä mun mielestä se luovuus on kaikkein huonommillaan silloin itse kullakin. Ja mun työpäivät on tosi erilaisia. Mä tykkään työskennellä aamuisin, mä oon silloin kaikkein skarpimmassa kirjoittamisen niin kuin, tilassa, silloin mä yleensä teen sitä. Ja sitten mä saatan tehdä myöhemmin päivällä jotakin muuta, mikä ei vaadi enää niin paljon sitä keskittymistä. Ja se on yksi syy, miksi mä pidän tämän asiakastilanteen rajattuna, on se, että mun mielestä luovaa työtä ei voi tehdä loputtomiin. Ketään ei voi ammentaa sitä luovuutta niin kuin väsyneenä, eikä sitä voi ammentaa niin, että sulla ei ole mitään muuta virikkeitä kuin se työ. Että tavallaan se vaatii sitä semmoista, että sä oot sienimetsässä ja sulla käykin mielessä joku sun asiakkaan asia. Ja mennään taas askel eteenpäin, että se vaatii niin kuin myös sitä. Ja sitten mä tavallaan arvostan paljon näitä asiakkaita, jotka mulla tällä hetkellä on ja moni on ollut pitkään. Että tuosta kun kysyit näistä uusista asiakkaista, niin kyllä mä esimerkiksi mietin sitä, että tuleeko siinä eturistiriitaa mun omien asiakkaiden kanssa. Mä en ehkä lähde tuottamaan suoralle kilpailijalle samalla alueella työtä. Tai mä ainakin keskustelen mun nykyisten asiakkaiden kanssa, jos on tämmöinen vaara, että tai niin kuin vaara ja vaara, mutta mahdollisuus, että onko se heille ok. Et mun mielestä niin kuin tämä työ vaatii myös sellaisen lojaalisuuden sitä kohtaan, sitä sun asiakasta kohtaan ja sitä, että se on niin kuin sellainen molemminpuolinen kunnioitus mun mielestä. Kuulostaa aivan upealta. No, aika paljon hyviä asioita tulee esille. Ootko kohdannut haasteita sun työssä? On. Kuka yrittäjä ei kohtaa haasteita? Ensinnäkin silloin ihan tulee mieleen sieltä yrityksen alkutaipaleelta. Oli hyvin erikoinen keissi. Mä olin siis tehnyt semmoisen luontomenetelmiin perustuvan tämmöisen aistiharjoitushankkeen
aistiharjoituksen, joka oli myynnissä digituotteena. Ja mä sain silloin tällaisen yhteydenoton hyvin, miten se sanoisi, ehkä ilkeästikin kirjoitetun, aika pelottavan, että hei, että tekijäloukkaus, niin kun, että sulla ei ole oikeutta käyttää tällaista sanaa kuin luonto ja tunteet niin kuin yhdessä. Ja mä olin varmaan ollut yrittäjä 3 kuukautta silloin. Mä muistan aina, kun mä soitin sulle ihan itkukurkussa, että Herran Jumala, että mitä mä niin kuin teen. Se ei onneksi ollut mun yritykseni, eikä se ollut mun tavaramerkki. Ja mä jouduin siis moneen paikkaan olla siitä asiasta yhteydessä. Mä muistan, kun sä rauhoittelit mua ja kerroit, ota sinne yhteyttä ja kysyt täältä ja tuolta. Ja loppujen lopuksi mä sain sitten tuolta Patentti- ja rekisterihallituksesta paljon hyvää tietoa siitä, että esimerkiksi 2 näin yleistä sanaa ei voi kukaan niin sanotusti omia. Että sitten sulla voi olla vaikka tavaramerkki, mihin täytyy jo liittyä kuvaa ja kaikkea muuta. Mutta se oli semmoinen niin kuin järkytys tavallaan itselle. Ja sitten sellainen myös ehkä kokemus, että millaista on välillä yrittäjien välinen yhteistyö tai kommunikaatio. Et sen sijaan, että voisi asiallisesti lähestyä, niin mä koin sen silloin niin kuin todella pelottavana. Mä ajattelin, että herra jestas, että onko mä niin kuin tehnyt kauhean virheen ja voinko mä nyt enää toimia ja pitääkö mun todella poistaa kaikki materiaalit. Ja no, kun alustuksessa sanoit, että tästä, niin kuin, että mitä yrittäjä tarvii ympärille ja muuta, niin mä oon ollut hirveän tyytyväinen. Me ollaan sun kanssa kuljettu koko tämän mun yrityksen polku. Ja kyllä yksin yrittäjällä täytyy olla tahoja, joiden kanssa voi niin kuin romahtaa tarvittaessa ja jonne voi niin kuin soittaa, että apua, mitä nyt. Koska sä et voi edes kuvitella, mitä voi tulla eteen. Se oli mulle se opetus siitä, että ei voi kuvitellakaan, mitä voi tulla Kyllä. eteen. Mä muistan sen tilanteen ja siinähän oli paljon justiinsa, että siinähän oli paljon mukana just pelottelua siinä viestinnässä ja itse asiassa ihan epätosiasioita, koska eihän sitä ollut, että kun hän väitti, että hän on rekisteröinyt sen ja näin, ja eihän hän ollut edes rekisteröinyt sitä ennen, että ei siinä mitään loukkausta ollut edes tapahtunut oikeasti, mutta se oli todella niin kuin, se jäi mullekin mieleen, että miten niin kuin, jotkut menee tunteisiin sitten oikeasti noi asiat, mutta sehän onneksi se päättyi hyvin se meidän keissi ja kiva tietysti kuulla, että pystyin olemaan hiukan apuna, tukena siinä, että koska kyllähän siinä tulee sellainen tilanne ja tunne, että se hätä on suuri, kun hyökätään ja uhkaillaan jo ihan isoillakin asioilla, että siinä ei ollut enää pienistä asioista kysymys sitten kuitenkaan. Mutta siinä oli toisaalta myös sellainen hyvä oppi, mistä mä kans, niin kun, mikä on mun yrityksen sellainen linja, että asiat täytyy tehdä kunnolla ja asiat täytyy tehdä hyvin ja asioihin täytyy olla perehtynyt. Että tavallaan sitten niin kun luojan kiitos oli silloin tehnyt asiat hyvin siihen saakkakin, niin siinä ei ollut mitään. Mutta niin kun siinä vaiheessa, kun joku vaan tulee sulle väittämään, niin kyllähän sä niin kuin 3 kuukauden yrittäjyyttä takana, niin kyllähän se tosissaan niin kuin sai epäilemään kaikkea ja muuta, mutta et se on myös sitä, että miksi ne perusasiat täytyy olla kunnossa. Joo. No toi oli nyt sellainen sun yrittäjäuralta sellainen varmasti aika iso muisto, mutta mitäs onko joku erityinen projekti tai juttu, mitä sä oot asiakkaan kanssa tehnyt ja joka on jäänyt todella mieleen, että kerrot sen verran, kun pystyt kertomaan, mutta joku sellainen, mikä sulla on niin kun tullut itsellekin sellainen, että se jää niin kun todella mieleen, että siitä on tullut hyvä mieli tai jotain tällaista. No siis ihania on palautteet. Ne on usein tosi yllättäviä ja yksi asiakas sanoi, että sä oot sellainen nätisti sanomisvelho tai noita. Niin se oli musta tosi kauniisti niin kuin sanottu, että tavallaan kun sä usein joudut niin kuin tavallaan rikastuttaa sitä
tekstiä tai sä joudut sitä suurentaa tai sä joudut sitä niin kuin kuvailla. Niin se oli musta tosi omaperäisesti ja hauskasti annettu palaute. Ensin mä ajattelin, että voiko sellaista laittaa mihinkään, kun se oli hyvin niin kuin tämmöinen, miten mä sanoisin, ei niin kuin semmoinen no ei asiallinen tai ei ehkä sellainen CV-palaute. Mutta sitten taas toisaalta se oli täynnä tunnetta, se oli tosi niin kuin aito, hauska ja erilainen. Ja mä oon sitä kyllä käyttänyt, koska mä ajattelin, että täytyy myös luottaa tavallaan jokaisessa työssä siihen, että oikeat asiakkaat löytää sun luokse. Että nimenomaan se, että kaikki ei ole sun asiakkaita, mutta sä et niitä ehkä kaikkia haluakaan, että sä haluat ne tietyt. Ja mä voisin jokaisesta mun asiakkaasta kertoa jonkun sellaisen, mikä on jäänyt niin kuin mieleen, mutta jos mä ajattelen, mitä tällä hetkellä on esimerkiksi, niin yhden asiakkaan kanssa tehdään retriiteistä postauksia ja siinä yhdistyy hirveän hyvin moni sellainen asia, mikä on mulle tärkeä. Eli meillä on aivan upea suomalainen luonto täällä. Sitten on se omaan hyvinvointiin panostaminen ja se luonnollisen hyvinvoinnin lisääminen. Niistä on hirveän mielenkiintoista kirjoittaa. Ne on siis aina sellaisia, että musta tuntuu, että oi mä haluaisin lähteä tonnekin ja mä haluaisin lähteä tonnekin. Että se on musta ihana tunne, mitä mun asiakkaat niin kuin luo. Tai sitten just, että tehdään jotain koulutusmateriaalia yhdessä, missä niin kuin itsekin oikein inspiroituu ja muuta. Ja sitten tässä työssä on oikeastaan ihana puoli se, että sä usein tunnet sen sun asiakkaan sit jo hyvin sen yhteistyön jälkeen. Että se on sitten jo melkein, niin kuin, että totta kai hän on niin kuin asiakas aina, mutta siinä tulee hyvin semmoinen myös läheinenkin tavallaan suhde. Sitten siinä voidaan vähän puhua ohi työasioiden välillä ja sitten sulla tulee ehkä myös sellainen erilainen tunne viedä sitä asiaa eteenpäin, koska sulla on se suhde siihen asiakkaaseen. Sä tiedät, niin kuin, kenen asiaa sä viet eteenpäin ja minkä näköinen tämä ihminen on, kenen asiaa sä viet eteenpäin. Niin, siinä varmaan tuleekin semmoinen syvällinen ja sehän syvällisyyshän näkyy sit siinä tekstissäkin, mitä sä teet. Niin. Että, joo. Ja se vähän vaatii sen varsinkin silloin, kun paljon vissiin tarjotaan, tai nyt kun itse olen saanut yhteydenottoja, niin on se mielikuva itsellä, että paljon tarjotaan sitä, että hei, kirjoita itse tekstit, niin mä ajastan ne, tai mä teen sun kotisivut. Mutta mä en hirveästi tee sellaista työtä, että mulla on siinä semmoinen yksi vaihtoehto, mutta tavallaan niin kuin pääasiassa se mun työ on myös se tekstin tuottaminen. Ja silloin se niin kuin vaatii kyllä sen läheisen suhteen siihen asiakkaaseen, että sä voit sen asiakkaan näköistä tekstiä tehdä. No miten sä näet sitten tuon tulevaisuuden, jos ajatellaan, miten näet tuon sosiaalisen median markkinoinnin, miten se kehittyy tulevaisuudessa? Siis se on loppujen lopuksi vaikea kysymys ja mun mielestä se ehkä vaatii sen, että me eletään nyt vaan sitä aikaa, missä me ollaan. Siellä on niin paljon epävarmuuksia. Mä en usko, että se sieltä niin kuin tulee häipymään mihinkään tai mä en osaa tällä hetkellä kuvitella, että mikä olisi se joku muu, mikä tulisi niin vahvasti tilalle. Enkä mä näe nyt sitäkään, että ihmiset rupeaisivat yhtäkkiä ostamaan sanomalehtiä uudelleen ja me palattaisiin mainostamaan sinne. Mutta siis samoja kysymyksiä niin kuin monen muunkin mielessä, että mikä on esimerkiksi tämä suunta siinä, että kauanko internet on meille NS-maksutonta. Kuinka kauan pystytään tehdä, nythän pystyy tehdä siis paljon niin sanotusti maksutonta mainontaa, jos käyttää siihen sisällön tuotantoon ja siihen sometyöhön siis aikaa, niin sitä pystyy tehdä, mutta mä luulen, että koko ajan se rajaantuu. Ja sitten kyllähän toi ohjaa nyt jo asiakkaat siihen, että ilman yhtään maksutonta mainontaa, niin kyllä se näkyvyys tulee jäämään. Se jää siis pieneksi. Että se on kyllä semmoinen asia, mikä siellä omassa liiketoiminnassa tosissaan kannattaa miettiä, että eikö sitä tarvitse. Että onko se liiketoiminta tosiaan semmoinen, että se ei tarvitse sitä niin kuin näkyvyyttä
löydettävyyttä ja sitä olemassaoloa. Ja sitten nämä budjetit on myös ollut sellainen mielenkiintoinen. Mä luin tässä joku aika sitten, että jos vaikka järjestää koulutuksen tai tapahtuman tai tuollaisen kalliimman, siis yli 1 000 euron minkään, niin sun pitäisi ajatella, että yhden osallistujan maksu on pelkästään mainontaan sidottua rahaa. Ja sitä ei ehkä moni ajattele. Että se ajatellaan, että se tehdään vasemmalla kädellä tai nopeasti, sille lätkästään jotakin maksullista mainontaa, tehdään sillä minimipäiväbudjetilla. Ne näkyvyydet on tosi pieniä. On nyt jo ja en tiedä mitä tulee olemaan. Että tämä on niinku, alanahan tämä on sillai myös itselle koko ajan jatkuvaa kehittymistä, jatkuvaa kurssien käymistä, jatkuvaa seuraamista. Ja sitten toisaalta myös sitä, että no nyt me eletään tätä hetkeä ja nyt me mennään näin ja sitten me katsotaan mikä se tilanne on. Mutta se mainostamisen tarve tai sisällön tarve, nehän ei tule yrityksistä koskaan poistumaan, että mikä se tulevaisuuden suunta on, niin en tiedä. Mitä sä ajattelet tästä? Joo, mä kyllä näen, että oot on paljon samaa mieltä, että se haaste varmaan yrittäjilläkin on siinä, että pitäisi koko ajan pysyä ajan tasalla ja siinä mä näen hirveän niin kuin ison roolin teillä sosiaalisen median sisällön tuottajilla, koska niin kuin teidän työhän on nimenomaan, että te tiedätte ja tunnette ne välineet, millä te teette ja ne kanavat, missä te teette ja tiedätte, että mihin siellä ollaan menossa ja osaatte vähän jo ennakoidakin sitä. Ja se on varmaan yksi haaste, mikä niin kuin unohtuu moneltakin yrittäjältä, että ei niin kuin muisteta sitä, että mun pitäisi ymmärtää myös tätä kanavaa, eikä vaan olla siellä. Ja hirveän useinhan aloittava yrittäjä tekee nimenomaan sen virheen, että ajattelee, että se olemassaolo riittää siihen, ja me jotenkin luotetaan ihan mielettömästi johonkin puskaradioon kaikessa, mitä me tehdään, ja eikä ehkä ajatella sitä, enkä puhu nyt Facebookin puskaradioista, vaan siitä, että ne ihmiset puhuisivat niin sit mun palvelusta ja sillä mä teen myyntiä. Ja mä aina yritän muistuttaa itsekin, että ne puhuu siitä sun palvelusta silloin, kun se tulee puheeksi. Jos ei se tule koskaan puheeksi, niin ei ne siitä koskaan tule puhumaankaan. Eli eihän ihmiset ole sellaisia, että sinäkään, jos sä meet jonnekin, niin sä rupeaa heti kertoa jollekin, että tämmöinen palvelu olipa hyvä palvelu, vaan me keskustellaan muista asioista. Ja sitten jos se tulee jossain puheessa esille, niin tämä on niinku se, jota niinku ei ehkä ymmärretä. Ajatellaan, että sä saat kaikista niistä asiakkaista sen äänitorven, jotka kertoo koko ajan maailmalle, kuka sä oot ja missä sä oot. Ja niinhän ei tapahdu. Ei se ole oikeasti niin. Ei. Ja nämä harhat on oikeastaan niitä, mitkä niinku huolestuttaa yrittäjäkouluttajana eniten tuossa sitten ajan käyttö, että mihin se aika oikeasti menee niillä yrittäjillä. Millaisen vinkin sä antaisit yrittäjille muuten? No, mä ajattelen, että tässä tuli hyvin ne 2 sudenkuoppaa. Niin että ensinnäkään sitä ei nähdä, kuin paljon aikaa se vie, se niin kuin yhden. Mä tällä hetkellä ehkä ajattelen niin, että usein yhden postauksen teko vaatii noin tunnin työtä, ehkä enemmänkin. Jos se tarkoittaa, että sä kirjoitat sen, sä kuvitat sen, sä tarkastutat sen, sä ajastat sen. Niin jos se on vain yksi postaus ja se on 1 tunnin noin keskimäärin, niin siinä voi niinku ajatella sitä, että no jos sä laitat 1 postauksen kuukaudessa, niin se näkyvyys ei ole missään vielä. Ja sitten se on jo vienyt tunnin. Eli montako työpäivää sulta itseltäsi sä pystyt ajatella, että sä kalenteroit sille sosiaaliselle medialle. Toinen sitten usein ajatellaan, että no nyt kun mä aloitan tämän somen tai mä otan tähän jonkun, niin huomenna soi puhelin ja on asiakkaita. Ja huomenna tulee ne ostavat asiakkaat. Sehän ei myöskään mene niin. Eli usein se vaatii siis hyvin pitkäjänteistä työtä. Se usein, mä kuulen ensimmäiset kommentit mun asiakasyrityksiltä siellä 2-3 kuukauden jälkeen, että hei, teidän sosiaalinen media on muuttunut tai te olette ruvennut tekemään näin tai näin.
Ja sitten ollaan vasta siinä, että se asia on huomioitu. Ja sitten silti on se luonnollinen ostamisen polku. Eli sä todennäköisesti, no maitoa ehkä voit ostaa varastoon, kun sä tiedät tarvitsevasi sitä hetken päästä. Mutta jos et sä tiedä tarvitsevasi jalkavoidetta viikon päästä, niin sä et ehkä osta sitä ennen kuin sille jalkavoiteelle on se tarve. Mutta sitten ollaan siinä, että kuka sulla on mielessä, kun se tarve tulee. Onko sulla lähialueella joku ihminen? Sä herät aamulla kauheeseen pääsärkyyn. Ketä oli se meidän kylän? Mä sanon meidän kylän, kun mä asun täällä Inkoossa ja me sun kanssa aamulla aluksi annettiin nimenomaan tätä hyvää palvelua. Sanoit, että sun niskat on jumissa ja mä kerroin, että meillä on ihana kalevalainen jäsenkorjaaja täällä. Oli hyvä esimerkki siitä, että emmepä ole siitäkään puhuneet, kunnes oli niin, kunnes tuli, kyllä. Niin tämä on niin kuin ehkä se vaikeus, siis saada se asiakas näkemään se, että sun täytyy panostaa siihen X aikaa ja se maksaa ja ne tulokset tulee, mutta ne ei tule heti. Ne ei tule siitä ekasta postauksesta. Se on meille jokaiselle yrittäjälle aivan sama. Että se ei edes riipu siitä, oletko pieni vai iso. Isolla voi olla ehkä se pitkä vuosikymmenten tausta tai siellä voi olla se brändäys jo niin pitkällä, että on firmoja tietenkin, jotka me niin sanotusti kaikki tunnetaan, mutta se on pieni prosentti. Paljon suurempi prosentti on ne kaikki, kun ei me ole koskaan kuultukaan vaikka tällaisessa 5000 ihmisen kylässä, missä nyt luulisi jo tuntevan niin paikalliset toimijat, niin se ei ole niin. Joo, toi on kyllä niin totta. Meillä täällä Kuopiossa kävi sellainen juttu, että yksi ravintola lopetti toimintansa ja siitä oli sitten iso juttu tuossa Facebookissa ja paikallisessa. Niin kun mä katsoin, mä olen aina kiinnostunut ihmisten kommenteista niissä asioissa, niin suurin osa kommenteista oli, että mistä tämä ravintola oli, että en ole ikinä kuullutkaan. Niin. Voisiko siinä olla syy, miksi joutui lopettamaan, jos kukaan ei edes tiennyt siitä ravintolasta, koska siellä oli todella paljon kommentteja, jokaisessa kommentissa lähes oli, että en edes tiedä, en ole kuullutkaan koko ravintolasta. Eli kyllä siellä varmasti jotain, just tällainen näkökulma on, että niin kuin sitä meteliä. Mä itse niin kuin puhun just verkkokauppiaille erityisesti nostan tätä esille, että niin kuin meidän pitää ymmärtää ne omat, niin kuin, ja tämä nyt koskee kaikkia yrittäjiä, meidän pitää ymmärtää niin kuin ne omien tuotteiden se rooli. Onko ne tuotteet niitä, joissa on se vetovoima, niin kuin vaikka elintarvikkeet, että sun pitää syödä joka päivä. Niillä on vetovoima. Vai onko ne sun tuotteet niitä, jotka sun pitää työntää asiakkaiden näkyville, että ne ostas? Eli nyt jos sä ymmärrät sen, kummassa sä oot, vetääkö se sun tuote vai pitääkö sitä työntää, niin sä ymmärrät myös sen, kuinka pitää tehdä markkinointia. Sun on koko ajan työnnettävä niitä näkyville, että se asiakas pystyisi ostamaan sen tuotteen silloin, kun se tulee, niin kuin sanoit hyvin, se hetki, että nyt mä tarvitsen tämän. Ja se on varmasti se, mitä ei ehkä ymmärretä. Ajatellaan, että jokaisella tuotteella on hirveän vahva vetovoima, mutta niinhän ei ole. Se ei vaan mene niin. Se ei vaan mene niin. Ja itse asiassa mä teen niin kuin, mulla sivuyrityksenä on tämmöinen Keijulaisen salonki, joka on nimenomaan lahjatuotteita. Ja se on mun niin kuin tällainen niin sanotusti harrastusprojekti, kun mä tykkään käsitöistä ja tällaisista ja just luonnonmateriaaleista ja muusta. Ja täytyy itsekin myöntää, että tässä mä kompastun senkin kanssa näihin ihan perusasioihin sen takia, että mun päätyö vie mun niin kuin aikaa. Eli just se, että mä oon saanut sen kanssa sitten taas kokeilla näitä verkkomyyjien haasteita tavallaan. Että se olisi nimenomaan semmoinen, jossa täytyisi aivan jumalattoman paljon tehdä sitä sometyötä, sisällöntuotantoa, onko verkkokauppapohjat oikeanlaiset, onko oikeat maksutavat. Sitten päästään siihen, mä asun pienessä talossa, että onko mulla tarpeeksi huoneita täällä, missä mulla olisi niin sanotusti varastoa niin paljon, että aina kannattaisi pitää verkkokauppaa. Eli siinäkin sitten mä ehkä haastaisin ihmisiä tai näitä yrittäjiä miettimään sitä luovaa tapaa. Tarviiko aina olla kaikkea koko ajan? Mä tein nyt semmoisen päätöksen, että mä laitoin kesäksi koko verkkokaupan kiinni. Ja
teen yhteistyötä muutaman tahon kanssa, käyn tapahtumissa ja teen sitä tätä kautta. Avaan ehkä uudelleen syksyksi verkkokaupan, en laita kaikkea, laitan sellaisia, mistä mä tiedän, että mun ei tarvitse koko ajan olla päivittämässä sitä ja muuta. Mutta on paljon sellaisia aloja, jossa niinku se työmäärä on aivan loputon. Ja mun mielestä tämä on yksi. Tämä on yksi sellainen, missä se some ja sisällöntuotanto ehkä jopa kannattaisi ulkoistaa, jos se on päätyönä. Et toki itselläkin, jos se olisi mun päätyö, niin mä tekisin sitä eri tavalla. Nyt se on mun vähän niin kuin harrastus ja lisätulo, niin se kulkee tässä sivussa, mutta se on antanut sellaista näkökulmaa siihen, että jos sen haluaisi semmoiseksi päivittäin tuotteeksi, siihen täytyisi ihan eri tavalla panostaa. Hyvä. Kiitos Mira. Eli puhuttiin tänään hiukan someassistentin työstä ja mulla oli vieraana Mira tuolta Silmuista sanoiksi -yrityksestä. Olisiko Mira jotain vielä, mitä haluaisit kertoa meille? No hei, mä haluaisin jakaa. Tuliko tämä näkyviin? Kyllä. Mä avasin tämän. Mä oon tätä nyt sitten kipuillut pitkään ja mun mielestä tuotteiden paketointi on omalla tavallaan aina haaste, koska sitten mua niin kuin jännitti itseä siinä, että pystynkö mä niin kuin yksilöllistämään sitä palvelua tarpeeksi sitten niille mun asiakkaille, joiden kanssa kuitenkin toivoisi, että voidaan tehdä lähestulkoon sitten mihin on tarve. Mutta nyt on siis päätynyt tällaiseen, että on lähtenyt tämän oman työni paketoimaan. Ja koska meillä on todella pitkä yhteistyö nyt, ja sä oot ollut mun tuki ja mentori pitkään, ja mä tosiaan mun kotisivuilta pääsee tarjotoksin esimerkiksi kursseille mukaan, ja sua aina kovasti suosittelen erityisesti yksinyrittäjille, koska täytyy olla joku ulkopuolinen, joka pystyy katsoa sun yritystä ulkopuolelta. Sen mä oon ainakin oppinut näitä vuosien aikana, että sä sokeudut sille omalle toiminnalle. Sä et pysty nähdä sitä niin kuin ulkopuolinen näkee. No nyt mä ajattelin, että mä voisin antaa jotakin takaisinpäin. Eli kun mä puhuin tuossa aikaisemmin tästä kartoituskokonaisuudesta, joka olisi sitten se edellytys sille, että voidaan rupea yhdessä toimimaan, niin mä haluaisin nyt tarjota tämän kaikille tarjotoksin asiakkaille tämän kuun, eli heinäkuu 24 loppuun, niin hinta on 157 € plus alvi. Eli tässä on tosi hyvä, niin kun myös vaikka yhteistyö ei jatkuisi, niin tässä saa niin kun ne eväät, missä joku ulkopuolinen katsoo sun yritystä, sun yrityksen sisältöä, näkyvyyttä, median käyttömainostamista. Ja siinä on mahdollisuus lisätyöhön. Ja sitten mä paketoin tästä myös tällaisen tee se itse minipaketin, jossa pystyy sitten ajatella, että jos kokee, että hei mä teen sen itse, mutta mä niin kuin tarviin siihen jonkun verran jeesiä, mä haluan pallotella niitä ideoita, mä haluan niin kuin, saada vähän tukea siihen, niin sitten mä tein tämmöisen tee se itse minipaketin, joka on tosiaan silloin, kun yrittäjä itse tekee nämä sisällöt. Ja sitten täältä, kun lähtee alaspäin, niin täällä on näitä erikokoisia paketteja, joissa sitten mä itse teen sitä sisältöä. Ja mä haluaisin sen verran kertoa, että mä oon myös tässä ajan myötä kasvattanut tätä mun omaa yritystä niin, että mä haluan, että mun asiakkailla on myös mahdollisuus näkyä mun kautta. Ja näihin osaan paketeista sitten kuuluu se, että on mahdollisuus olla esittelyt mun kotisivuilla. Pystyy nostamaan ajankohtaisia asioita, yhtä jotain tapahtumaa tai tuotetta tai mikä nyt voisi kelläkin yrityksellä olla. Mun somekanavien kautta pääsee esimerkiksi Linktreeihin, jossa on mun asiakkaiden esittelyt ja sieltä pääsee heidän sivuille. Mun oma some tässä repostaa paljon niin kuin asiakkaiden julkaisuja. Ja sitten mulla on Facebookissa 2 ryhmää, tietysti kohdennettu taas tämän mun asiakkaidenkin mukaisesti, niin näissä ryhmissä on mahdollisuus mun asiakkaiden sitten rajattomasti mainostaa. Niin tässä on niin kuin
tämä on tavallaan nyt tämä, minkälaiseksi tällä hetkellä tämä yritys on muodostunut ja tämmöisen tarjouksen mä haluaisin teille tehdä. Tiedän, että siellä on, tai muistan ne hetket siellä yrityksen alkuvaiheessa, niin mä ajattelin, että tämä voisi kokonaisuus olla nyt sitten semmoinen, minkä mä voisin tarjon asiakkaille. Nyt taidettiin Miralta katketa yhteys. Joo, mä nyt olet takaisin takaisin. Näytti punaista sun yhteydet siellä, eli vähän temppuili vissiin sun yhteydet siellä. Mutta kiitos, tämä olikin hienoa mun asiakkaille tällainen tarjous ja mä laitan tätä nyt ehdottomasti eteenpäin ja kiva kun huomioit mun asiakkaani tässä tarjouksessa. Kiitoksia. Mitä sä sanoisit aloittavalle yrittäjälle noin viimeisinä sanoina tähän päivään? Pohjatyö kannattaa tehdä hyvin. Oikeasti liiketoimintasuunnitelmaa ei kannata skipata ja markkinointisuunnitelmaa ei kannata skipata. Mitä paremmin tehty pohja, vaikka etenee hitaammin, mutta mitä paremmin sä teet pohjatyöt, sä sen näet niin monta kertaa sen yrityksen toiminnan aikana, että se hyvin tehty pohja kannattaa. Ja sitten rohkeutta siihen, että sä voit lähteä tekemään jotain ja sä voit löytää itsesi eri paikasta ja se paikka voi silti olla oikea. Että se on musta hienoa tässä yrittäjyydessä, että meille saattaa aina tulla erilaisia mahdollisuuksia päästä mukaan moneen, mitä sä et osannut kuvitellakaan ja siinä ehkä kannattaa olla rohkea. Kiitos. Mä haluan vielä kysyä yhden asian sulta. Tämä on tällaista ehkä myöskin minun yrittäjän sydänääniin liittyvää asiaa. Eli mulla on podcast-kanava Yrittäjän sydänäänet ja sitten toi YouTuben kanava, mistä löytyy myös podcastit ja sitten videoita, niin Yrittäjän sydänäänet. Ja niin kun, mä haluaisin sulta kysyä vielä, että mitkä sun fiilikset, miltä susta tuntuu olla yrittäjä? Vapaalta. Musta tuntuu vapaalta, vaikka toisaalta mä otan sen mun vastuukin ehkä aika raskaasti, tai sillä tavalla, että mä oon tosi vastuuntuntoinen ja sitten koen, että mä otan tavallaan niin lähelle omaan sydämeen ne mun asiakasyritykset, mutta silti mä koen sellaista vapautta. Että se on vapautta luoda sitä omaa polkua ja se on vapautta innostua ja oppia ja kehittyä, koska sitten mä ehkä koen, että se on yksi työelämän tärkeimpiä asioita on saada kehittää itseään. Niin se on mun mielestä ehkä se kaikkein hienoin puoli yrittäjyydessä. Et vaikka siinä on paljon epävarmaa ja siinä on paljon muuttujia ja muuta, mutta loppujen lopuksi se, että sä voit joka aamu herätä tekemään sitä työtä kuitenkin sillä fiiliksellä, että jes, on mukava mennä töihin ja on kiva aloittaa juttuja ja kaikkea. Ja nimenomaan sitten se, että jos joku ei ole sun juttu, että jos se kirjanpidon vääntäminen ei ole sun juttu, niin sitten se kannattaa ulkoista. Että mäkin olen sillä kannalla, että jokainen yrittäjä tarvitsee hyvät verkostot. Yrittäjien välinen yhteistyö on aivan upeata usein. Ja siinä voidaan päästä tekemään yhdessä sellaisia asioita, mitä monikaan ei lähde tekemään yksin. Ja sitten se, että sun yrityksellä on niitä tukijalkoja oikeisiin asioihin, niin se on ihan tosi tärkeää. Ja sillä voi vähentää tätä kuormaa täällä takaraivossa, että kun kaikkea ei myöskään tarvitse tehdä itse. Kiitos, tosi viisaita sanoja, Mira. Eli kuuntelit tänään Signature-ryhmävalmennuksen yrittäjäosuutta. Eli tälleen perjantaisin esitellään aina Tarja Talksin ryhmävalmennuksessa olevia yrittäjiä ja yrityksiä. Ja nämä tulee myös kuuluviin tuonne Yrittäjän sydänäänet
podcasteihin sekä YouTubeen ja sitten muutamaan myöskin Facebook-kanavaan. Ja tänään tosiaan puhuttiin Kettusen Miran kanssa silmuista sanoiksi someassistentin palveluista ja Miran uraa käytiin läpi vähän yrittäjänä. Ja kiva, kun olit kuulolla ja tervetuloa mukaan myös tänne ryhmään. Täällä on tosi paljon hyviä vinkkejä ja täällä on joka perjantai-aamu tällainen keskustelukaveri, joka odottaa, että tulisiko joku juttelemaan munkaan jostain kivasta yrittäjyysaiheesta. Eli joka perjantai Signature-ryhmässä mä oon livenä vastaamassa kysymyksiin, voidaan jutella niitä näitä tai ihan vaan jutella yrittäjyydestä, elämästä ja kaikesta siitä, mikä tuntuu joko hyvältä tai sitten johon haluaa vähän perspektiiviä ja näkemystä toiselta ihmiseltä. Eli tänään siis tällaista ja kiitän vielä kerran Miraa ja muistakaa silmuista sanoiksi, käykää katsomaan Miran uudet paketit ja ottakaa vaikka toi kartoitus, se oli upea tarjous mun asiakkaille. Ottakaa kartoitus, käykää Miran kanssa läpi vähän sitä teidän, mitä olette tehnyt ja saatte kullanarvoisia vinkkejä varmasti Miralta. Kiitos Mira. Kiitos paljon. Moi moi!